Erään koulukunnan väite, että maailmankaikkeus olisi laajentunut pienestä pisteestä, on väärä. Alkuluvut ovat hajoamattomampia ja kovempia kuin timantit ja ikuisempia kuin atomit. Yksi on yhtä kuin kokonaisuus. Aistiva ja vaikuttava. Eetteri virtauksineen, kaikkeus ja itsensä muuttaja, luoja Brahma. Luku yksi on vahvin luku. Sitä ennen hän ei ole mitään. Ja sen jälkeen seuraavat kaksi lukua, 2 ja 3, ovat alkulukuja. Aistiva ja vaikuttava, virtaava eetteri on ikuinen voima ja tajuava ykseys. Sitä vastaa Jeesuksella pyhä henki. Toisissa uskonnoissa siitä on käytetty toisia nimiä, kuten praana. Praanavirrat ovat elinvoima praanaa, joka valon nopeudella 300 000 kilometriä sekunnissa leviää ihmisen kehossa ja laajemmaltikin. Jos pyöre liikkuu eetterin reunalle, sen energia muuttuu eetterin reunan pyörteeksi. Tällöin maailman reunoja toisiinsa hiottaessa luodaan uusia eetteripyörteitä, eli iankaikkinen elämä laajassa merkityksessä, eli eetterin ikuinen virtaaminen. Eetteripyörre ottaa vastaan pyörteensä suuntaisia ja vastaisia vaikutuksia. Pyörre välittää saamansa vaikutuksen toisille pyörteille suosivuus- ja poistovoima. Alkeishiukkasten aistimista koostuu atomien ja molekyylien aistiminen, jopa solujen ja soluvaltioidenkin aistiminen. Aistimuselämää elävät ionien, atomien ja molekyylien eetteripyörteet pitkin pituuttaan. Toisiaan koskettaessaan ne kokevat kiertäessään organisaatiossa on toistuvasti suosivaa, pyörrettään suurena ja nopeana pitävää vaikutusta. Eetteripyörteemme ovat avaruudessa tavallista enemmän peruskokoisia ja niiden kulku häiriintymättömämpää. Me maanolennot siis jatkumme kuin pystyiset siilin piikit toisiin tähtiinkin. Monet ihmiset ovat eläimiä sortuneempia turhuuteen ja itseään hajottavia, eivätkä aitoja. Kivulla ja muulla kärsimyksellä on hyväkin puolensa. Se voi olla tärkeä viesti. Kun se sellaisena auttaa pelastumaan kaaoksesta, se on syytä tuntea myönteisesti.